Pistikö sä full load, unload all? Pistin. Joo. Eikö sais? Ei, mä pistän kanssa. Mä lähdin tähän ihan väärin varmaan mukaan. Miten niin väärin? Mä teen vaan 2 autoa ja 2 junaa. No siis kaupunki, ihan hyvä aloitus on sillä, että tekee kaupunkien Groove. sisään se bussiyhteyden sitten kaupunkien Viittikö välillä. sä laajentaa sitä asemaa? Niin. Montako bussia sä laitoit tänne, kun mä puhuin yhdestä? Laajennat vaan asemaa, niin se vetää huomattavasti paremmin. Mä Ne on kaikki tiedän, varmaan- mutta silti, koska mulla ei riitä matkustajat niin moneen, mitä sä oot tänne tunkeen. Lähetä se eka bussi ihan piruttaa eteenpäin, niin katsotaan miten toi levittäytyy toi mun löyssi siihen asemalle. Mutta onko ne mitään järkeä siinä, miten ne toimii? Ei ne nyt osaa levittäytyä, mä en voi nyt... Sitten tuli joku toinen bussi siihen ja läsähti heti tuolta jostain. Ei olisi kyllä pitänyt lähteä tuohon autolinjalle heti. Tai olisi pitänyt siis lähteä. I'm a hero. Ruuve. Niin? Kiinnostaisiko lentoyhteys Länsi-Kolarista tuohon Kielosaloon? Miksei? Nopeasti sitä enää. Mikäs kokoinen tuo iso kenttä muuten on? Saako sitä vielä? Ei. Se 9 ruutua. Ei, olisiko se 5x5? Iso vai? Niin, toi mikä toi on toi City. No Boeing on. Ei kun Stratokuiserihan se on. Häh? Stratokuiseri. Ei mulla oo semmoista. Mitä? No Ja se on Boeing. Niin, kyllä. Niin, se on Boeingi. Kyllä. Semmoset. Meikäläisen- Eikö se Jykki saa parempaa Joo, tuolla- lentokonetta jo? Aina toikin niin kuratoida. Pystykö mulla kone tulee alas? Kyllä. Se tästä nyt vielä puuttu. Se oli Se oli Juikin. Juikin kone. Sitähän minä. Boeing 707. Sitähän minä. Ja mun meni siinä samassa. Samalla. Se niinku tuli perässä. Odotti oikein vuoroa. Edelleen teki noin, niin tehdään perässä. Siis ilmatila on taas puhdas. Mä voisin kyllä lähteä lentokonebisnekseen. Joo, tässä pelissä oli 2 konetta, niin molemmat tuli just alas. Näyttää niin hyvältä, että et vois lähteä. Tässä mapissa varmaan voidaan huutaa ihan se mitä tarjotaan se. Toi Mäntyläkin on hyvin levinnyt tuohon Tervakosken puolella. Eiku Tervanummi. Siinä ei oo muuten pääsyä siihen Siinä on joku kaupunkiin. syväpää ollut kyllä, kun ei... Ei oo pääsyä siihen kaupunkiin kyllä. Monesta tää on? 4. Eli vielä tulee 1. 1 tän jälkeen. Se on parempi olla sitä hyvä. Tää on Ei kyllä oo. melkein paras. Siinähän on ollut hyviä jo ihan hirveesti. Et Mhm. missä sä oot niinku ollut. No en mä Sitten viimeinen. Kielolahti. Oi mikä herkku. Vorfi herkku. Toihan on oikeesti aika kova. No ei oo. Mitä siellä se on? Siellä ei oo mitään muuta kuin noin hiilet. Ihan sikana. Eihän niitä voi edes viiä mihin. Laivalla. No hyi että. Voinko mä vielä laivalle tonne mun mestaan? No voit. Onko se hyvä? No on. Oho, 3 miljoonaa. Niin. 3 miltsiä iski niitä. Joo. Aika herkullinen. Se on taas sellaista. Sellaista keskuspankin lainaa, että sulin ikkunan muuten ihan saman tien. En jäänyt edes kattelee. Malmi.
Joo, huutakaa vaan keskenään siitä. Hyi että. Se on hyvä, Että kun mitä myydellään, niin Onko tässä niinku mitään? ei oo oikeastaan. Ei niinku mitään. Oikeesti nämä Wonderfulin huudot on niin kuin Niin jos maksimissaan rasittavia, kun ne on oikeasti niin säälittäviä. Ja sitten kun se rupeaa lopulta olemaan niin huutoluokissa, niin sitten se lopettaa. Ja huuda itse sitten kunnolla, jos itkettää siellä. Mun mielestä toi sun huutaminen on ihan yhtä saman näköistä. No joo, se on semmonen 10 millin laiva toi Carlinerikin. Ai että kun toi... Mitä toi Carlineri oikein odottaa? Se on porukkaa tuolla. Ei kun se tyhjentää. Mitä ihmettä vieläkin? Eikö se osaa avata persettä, että sieltä voi ihmiset juosta ulos sieltä? Se tyhjenee nopeasti vaan upotessaan. Ei morjes mikään sillä samaista. Konkurssivaroitus 1/3 yritykselle Dwarf Money Bank. Dwarf Moneyless Bank. Money well spent. Toi korkein lainaluokki tipahti tosta 30-25. Dwarfi? Niin. Ei, kun siis kun Hemee. Mm. Nyt joku sopii jo sen. Kerro. Niin, pitäisikö me vähän... Toi Dwarfin käyrä niinku... Se ei vaan niinku muutu, se on vaan melkoista ylä- ja alamäkeä. Ne on ne laivat. Ne on kuin semmosessa vuoristoreudessa eläisko. Mistä sen ne käyrät sai näkyviin? Se hattu tyhjästä. Kirjoitat Googleen vaan, että old people. Aha, mihin tää on jäänyt jumiin? Mitä täällä tapahtuu? Ne on rakentanut täällä niin tukkoon täällä Tampereella, että tää mun Carlineri on jäänyt jumiin tänne. Mä rupesin kattoo mitä tää nylkyttää täällä joen varressa. Täällähän joutuu ei kun se on tää silta vissiin. Katsotaan se nyt. No niin, nyt loppu tuollaisten siltojen tekeminen. Rantarauha. Neva! Ja niin pysty. Mimmonen silta siinä mukaan? No sellainen käpysilta. Missä semmonen oli? Se oli niin lyhyt se silta, että toi Carlineri ei mahtunut sieltä alta. Okei. Onneksi mä huomasin. Rupesin kattoo mun laivojen tuloja vähän. Mitäs tää... Kriipatti nyt menee jotain poskelleen siellä. Waiting from free path, se ei osaa mennä tosta nyt mihinkään. Waiting for creep pattern. Toi sun Malmi-junassa ei asemalle könymään. Tähän se oottelee. Kuka pitää sitä lentokoneindeksiä korkealla? Sen kun tietää. Minä en Morfi, ei ainakaan, koska meillä ei ole mitään rahaa tähän mitään lentokonejuttuja täällä. Täällä olisi hieno lentokenttä. Tulkaa lentämään. Ei pysty lentämään kyllä. Kyllä sun täytyy nyt yksin lennellä siellä. Vai eikö riittänyt rahat koneisiin? Sain mä yhden koneen. Saataat mennä. Ai että! Mitä ihmettä? Miksi sä venit tuohon taxpayeriin, kun mulla olisi ollut 5 oikein? Mä en edes muistanut veikkaa. Ai että. Tuli sieltä vähän massia. Niin. Tulee 4 ja 5. Niin, kone 45 saapuu just Savojan kentälle. Skippaa ne pois sieltä kentältä. Viettä kun on rahat. Voi vittu, sieltä tulee just joku saatanan nörtti.
7. Ai se meni ohi. No hyvä. Pistetään tätä. On aina hirveitä riasoja, niin nörtti. Ei vittu, se just pyörähti ja tuli takaisin alas. Arr. Ei, Pitää saada toi sairas. kenttä hetkeksi tyhjäksi. Silloin kun se on... Kyllähän vielä kone. Mikäs tää Imatran päässä nyt sit? Tää toimii vähän paremmin. Tää toimii aivan viimeisen päällä. 1400 matkustajaa ja junat vaan käytää. Tällä kun olisi toisessakin päässä, niin ai että kun siellä voisi lastata tavaraa. Voisitko selventää? Ei toimi. Voisitko selventää, miksi ne on vaan tuottanut 1 000 000? Ei toimi. Ei oo. Ja No siinä tuli 600, melkein 700 000. Tää tuli vähän yli. No, nyt on niinku junaindeksi kohdillaan siellä. ja on junaa painettu. Kyllä hienon näköinen, kun menee tuolla vierekkäin. Niin että kun se tossa niinku tunnahtaa, kun ajat sitä depotista läpi. Kirpaisee ihan ölle.